Paljat myös Aara, Amanda, Edwin, Lilja, Vanessa, Ylva, Aale, Saima ja Kaisla. Siis sanottiin mun nimi.
Jumalan terve. Tervetuloa lasten seuroihin. Minä olen seuraisäntä Hannes ja näiden seurojen järjestämisessä mukana ovat lapset Aada, Amanda, Edwin, Lilja, Vanessa, Ylva, Kaisla, Saima ja Aale. Seurapuheen meille pitää Jooseppi Lohi. Uruilla meitä säestää Inka ja äänitarkkailijana toimii Viljami. Lauletaan seurojen aluksi Sionin laulu 46. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Näiden lastenseurojen aluksi käymme yhteiseen rukoukseen. Sen lukee meille Edwin.
Rakas Jeesus, sinä ilmestyit pääsiäisen jälkeen opetuslapsillesi. He epäilivät, mutta lopulta uskoivat siihen, että sinä olet noussut kuolleista. Vahvista myös meidän uskoamme ylösnousemukseesi ja siihen, että sen tähden saamme kaikki syntymme anteeksi. Anna meille rohkeutta kertoa armostasi niille, jotka eivät vielä ole uskomassa. Rakas taivaan isä, siunaa nämä lasten seuramme. Varjele meitä kaikkia lapsen uskossa. Aamen. Valitsin puheenaiheeksi evankeliumikohdan, jossa Jeesus ilmestyy kuolemansa ja ylösnousemuksensa jälkeen opetuslapsilleen Tiberiaan järvellä. Se on Johanneksen evankeliumista, sen luvusta 21. Ja Aada lukee nyt sen meille. Tämän jälkeen Jeesus taas ilmestyi opetuslapsilleen nyt Tiberian järvellä. Se tapahtui näin. Siellä olivat yhdessä Simon Pietari, Tuomas eli Didymos, Nathanael Galilean Kaanasta, Sepedeuksen pojat ja kaksi muuta Jeesuksen opetuslasta. Simon Pietari sanoi, minä lähden kalaan. Me tulemme mukaan, sanoivat toiset. He nousivat veneeseen ja lähtivät järvelle, mutta eivät saaneet sinä yönä mitään. Aamun koittaessa Jeesus seisoi rannalla, mutta opetuslapset eivät tunteneet häntä. Jeesus huusi heille, kuulkaa, miehet, onko teillä mitään syötävää? Ei ole, he vastasivat. Jeesus sanoi, heittäkää verkko veneen oikealle puolelle, niin saatte. He heittivät verkon, ja kalaa tuli niin paljon, etteivät he jaksaneet vetää verkkoa ylös. Silloin se opetuslapsi, joka oli Jeesukselle rakkain, sanoi Pietarille, se on Herra. Kun Simon Pietari kuuli, että se oli Herra, hän kietaisi ylleen viittansa, jonka oli riisunut, ja hyppäsi veteen. Muut opetuslapset tulivat veneillä ja vetivät kalojen täyttämää verkkoa perässään, sillä rantaan ei ollut paljonkaan matkaa, vain pari sataa kyynärää. Rannalle noustessaan opetuslapset näkivät, että siellä oli hiilloksella paistumassa kalaa sekä leipää. Jeesus sanoi heille, tuokaa tänne niitä kaloja, joita äsken saitte. Simon Pietari meni veneeseen ja veti verkon maihin. Se oli täynnä isoja kaloja, mutta vaikka kaloja oli paljon, kaikkiaan 153, verkko ei revennyt. Jeesus sanoi, tulkaa syömään. Kukaan opetuslapsista ei rohjennut kysyä, kuka sinä olet, sillä he tiesivät, että se oli Herra. Jeesus otti leivän ja antoi heille, samoin hän antoi kalaa. Tämä oli kolmas kerta, kun Jeesus kuolleista noustuaan ilmestyi opetuslapsilleen. Varmaan muistatte, että viikko sitten juhlimme pääsiäistä. Ja missä nämä pääsiäisen tapahtumat tapahtuivat? Muistatte varmaan, että Jerusalemissa. Jerusalem näkyy tuossa kartalla. Se on tuo punaisella ympyröity kaupunki tuolla nuolen alkupäässä. Elikkä siellä opetuslapset olivat nähneet kaiken sen, mitä tapahtui Jeesukselle. Hänet otettiin iloiten vastaan sinne kaupunkiin ja sitten kuitenkin kaikki muuttui ja hänet vangittiin ja syyttömänä tuomittiin ja hän kärsi kuoleman ristillä. Ja sitten hän nousi kuolleista. Tässä tekstissä, minkä me kuulimme, niin opetuslapset olivat siirtyneet jo omille kotikonnuille tuonne Galileaan, Tiberiaan järvelle. Ja tuo punainen nuoli näyttää sen matkan ja nuolen toisessa päässä tuolla ylhäällä näkyy se Tiberiaan järvi tai
toiselta nimeltä Gennesaretin järvi, jossa nyt nämä opetuslapset olivat kalastamassa. Sitten voi vaihtaa diaa. Tuossa näkyy vielä lähempää kartalla tämä Tiberiaan järvi. Ja te, jotka osaatte lukea, niin näette, että siinä lähellä on myös esimerkiksi Nasaretin kaupunki, joka oli Jeesuksen kotikaupunki. Voi vaihtaa dia. Tässä on vielä tällainen kuva, nykyaikainen kuva tästä Tiberiaan järvestä ja Tiberiaksen kaupungista. Se oli tuollainen todella suuri järvi. Nykyään siinä on tämmöinen iso kaupunki. Voidaan mennä seuraavaan. No, nämä opetuslapset olivat siellä Jerusalemissa kokeneet tosiaan aika hurjia asioita ja ihmeellisiä asioita. Oli varmasti järkyttävää heille, että heidän opettajansa ja mestarinsa Jeesus surmattiin siellä ristillä. Ja varmaan todella hämmästyttävää, kuinka hän sitten nousi ylös kuolleista. Varmasti valtava ilo ja helpotus heille tuli. Voimme ehkä ajatella, että he olivat varmaan myös aika pyörällä päästään, kun oli tapahtunut näin ihmeellisiä asioita. Ehkä heillä oli jopa sellainen epätodellinen olo, että oliko se oikein totta ja oliko se vain hyvää unta. Tapahtuiko se kaikki todella? Tämmöisessä mielentilassa he sitten päätti, että lähdetään kalaan. Varmaan monet teistä lapsistakin ja aikuisista olette käynyt joskus kalastamassa. Yleensä kun me lähdetään kalastamaan, niin se on semmoista hupia, mukavaa retkeilyä, mutta näille miehille se tarkoitti paluuta arkeen. He olivat nimittäin kalastajia. Kalastaminen oli heidän ammattinsa. Sitten he tosiaan lähtivät kalaan yötä vasten ja kävikin niin, että he eivät saaneet yhtään kalaa koko yönä. Teilläkin varmaan on semmoisia kokemuksia, että te olette tosi kovasti yrittänyt jotain teille tärkeää asiaa. Olette saattanut tosi sinnikkäästi jotain yrittää ja tehdä ja sitten joku menee pieleen tai se ei oikein onnistu sillä tavalla kuin olisitte toivonut. Ja tiedätte, että siitä tulee varmasti tosi turhautunut ja väsynytkin olo. Ja varmasti nämä opetuslapset olivat myös tosi väsyneitä tuon yön jälkeen, kun mitään ei ollut tullut. Sitten voidaan mennä seuraavaan kuvaan. Jeesus ilmestyy sinne rannalle. Ja vaikka tässä sanottiin tässä evankeliumissa lopussa, että tämä oli jo kolmas kerta, kun Jeesus ilmestyi opetuslapsilleen, niin opetuslapset eivät siitä huolimatta ensin tunnistaneet Jeesusta. Heillä oli varmaan usko heikentynyt. Onko teillekin joskus sellaisia kokemuksia, että semmoisessa arjen vilinnässä ei aina ole Jumala mielessä ja varmaan ainakin ehkä kaikilla meistä aikuisista on semmoinen kokemus, että siinä elämän arjessa se uskominenkaan ei ole aina niin helppoa. Ja ihan varmasti meillä kaikilla välillä tulee siinä arjessa semmoisia lankeamisia, tehdään väärin toisiamme kohtaan, sanotaan ikävästi toiselle tai tehdään jotenkin toiselle ikävästi. Usko on kuitenkin sellainen, että kun se on meillä sydämessä, niin se kulkee aina mukana. Me ei olla uskovaisia vaan seuroissa tai pyhäkoulussa tai raamattuluokassa, vaan me ollaan uskovaisia ihan kaikkialla.
siellä kotona ja päiväkodissa ja esikoulussa ja opinnoissa, työelämässä tai harrastuksissa, missä nyt olemmekin. Tämä meidän usko, se ei ole meidän elämästä irrallinen asia, vaan me elämme tässä uskossa. Ja uskovaisina me olemme valona tässä maailmassa. Ja teidän jokaisen lapsenkin usko, se näkyy tämän maailman ihmisille, missä te kuljettekin. Nämä opetuslapset selvästi tarvitsi tämän kolmannen ilmestymisen, että vaikka oli Jeesus heille aiemminkin jo ilmestynyt, niin siitä huolimatta opetuslapset tarvitsi tämän kokemuksen, että taas Jeesus tulee heidän luoksensa ja he saavat siinä uskossaan vahvistua. Samalla tavoin meillekin on tärkeää käydä seurossa ja pyhäkoulussa ja raamattuluokassa, mutta myös siellä kotona jutella uskomisesta ja ennen kaikkea siunata toisiamme anteeksi antamuksen evankeliumilla. Joskus meillä saattaa tulla myös semmoisia kokemuksia, että samalla tavalla kuin tässä opetuslapset, niin Jeesus saattaa meidät meidän elämän keskellä yhtäkkiä pysäyttää jollakin tavalla. Tai me saatamme kokea Jumalan yllättävääkin siunausta arjen keskellä. Jeesus kysyi opetuslapsilta ensin, että onko teillä mitään syötävää? Ja opetuslapset vastaa, että ei ole. Meidän omat pyrkimykset, ne ei aina onnistu. Ja tälleen ajallisessakin mielessä me ollaan kokonaan Jumalan varassa. Jumala antaa meille ruuan ja juoman ja kodin ja vaatteet. Ja ennen kaikkea uskomisen asiassa me ollaan kokonaan Jumalan varassa. Meillä ei itsellämme, kenelläkään meistä itsessämme, ei ole sellaista syötävää, joka synnyttäisi meissä uskoa. Vaan Jumala ainoastaan synnyttää uskon sydämeen. Ja sitten Jeesus kehottaa näitä opetuslapsia heittämään verkon toiselle puolelle venettä, kuin missä se nyt sillä hetkellä on. Ja mitä ihmettä, siihen tarttuu valtavasti kaloja. Voi laittaa seuraavan kuvan. Kun minä luin tätä tekstiä, niin minua alkoi kiinnostaa, että mitäs kaloja mahdollisesti se Pietari ja muut opetuslapset on saanut. Ja mä en varmaan ole ihan varmaa tietoa, mutta että on arvioitu, sain selville, että on arvioitu, että se kala, mitä ne kenties on siellä saanut verkkoihin, niin on tällainen kala kuin tilapia. Varmaan monet tiedätte ahvenen tai hauen tai särjen tai lohen, jotka on semmoisia tyypillisiä suomalaisia kaloja, mutta tämä oli minullekin ihan uusi tuttavuus, tämä tilapia. Tuossa näkyy myös paistettua tilapiaa, niin tuolta se paistettu kala on saattanut näyttää sinä aikana. Jeesus teki tällaisen suuren ihmeen. Tämä muistuttaa ruokkimisihmettä. Jos muistatte sellaisen tapahtuman, jolloin Jeesus ruokki 5000 ihmistä. Siellä oli poika, jolla oli 5 leipää ja 2 kalaa. Ja se oli ainoa ruoka, mitä oli tarjolla. Ja Jeesus jakoi näille ihmisille ja aina siitä vaan riitti. Jäi vielä jäljelle, oliko 12 korillista näitä ruokia. Jumalalla on varaa antaa meille yllin kyllin.
uskollakin on sellainen maallinenkin, ajallinenkin siunaus. Mutta voimme ajatella, että tämä ihme, niin kuin ruokkimisihmekin silloin, kuvaa ennen kaikkea Jumalan armon yltäkylläisyyttä, Jumalan armon suuruutta. Että kuka vain ihminen voi saada syntinsä anteeksi, vaikka hän olisi kuinka pahasti tehnyt. Suurinkin syntinen voi saada parannuksen armon. Ja kun Jumala antaa meille synnit anteeksi, niin hän ei anna meille vain joitakin syntejä anteeksi, tai semmoiset synnit, joita me pyydetään anteeksi, vaan ihan kaikki synnit, sellaisetkin synnit, joita me ei muisteta. Joskus pienenä minäkin mietin, että mitä jos mä oon unohtanut jonkun synnin, jonka mä oon joskus tehnyt, ja sit mä en muista pyytää sitä anteeksi, niin mitä mulle sitten käy? Mutta Jumala antaa nekin synnit anteeksi, silloin kun me saadaan uskoa kaikki synnit anteeksi, niin myöskin ne unohdetutkin synnit saa uskoa ja olla ihan vapaalla, turvallisella mielellä. Sitten voidaan laittaa vielä seuraava dia. Sitten kun oli tarttunut paljon kalaa näiden opetuslasten verkkoon, niin opetuslapset tunnistivat sitten Jeesuksen. Ja Pietari aivan ryntäsi sieltä veneestä, hyppäsi matalaan veteen ja ryntäsi Jeesuksen luokse. Pietari, joka oli vain joku aika sitten siellä Jerusalemissa 3 kertaa kieltänyt Jeesuksen. Hän oli menettänyt uskonsa, mutta hän oli saanut synnin tunnon ja hän katui ja sai uskoa kaikki syntinsä anteeksi ja palata taas Jumalan lapseksi. Ja tästä huomaa, miten rakas Jeesus oli hänellekin. Varmaan aivan erityisen rakkaalta Jeesus tuntui, kun hän oli sen syntinsä saanut anteeksi. Ja sitten nämä opetuslapset tulivat tänne rantaan ja siellä oli jo valmiiksi paistumassa kalaa hiiloksella ja leipää oli tarjolla. Jeesus sitten kehotti heitä vetämään sen kalaverkon sieltä rantaan ja siinä oli 153 kalaa. Ja sitten Jeesus sanoi, että tulkaa syömään. Jeesus tarjosi heille ruokaa. He saivat sinne istua Jeesuksen viereen ja syödä nälkäänsä. Ja aistimme tästä semmoista syvää iloa ja kiitollisuutta ja helpotustakin. Tässä on oikein semmoinen juhlatunnelma. Rankan yön jälkeen saa vihdoin levätä ja syödä. Jostakin syystä minulla aina tästä Raamatun kohdasta tulee mieleen suviseurat. Kun suviseuroissa aamulla jo saa herätä Sionin laulun tai virren säveliin. Ja miten siellä saadaan olla uskovaisten ystävien kanssa ja jakaa elämän ja uskon asioita. Vahvistua uskossa ja miten sielläkin samalla tavalla kuin tässä, niin Jeesus on meidän keskellämme ja jakaa meille sanansa ruokaa. Ja tänä vuonnakin, jos Jumala suo, niin, tai tänä vuonna vihdoin, jos Jumala suo, saamme kokoontua suviseuroihin, aivan sinne suviseurakentälle asti. Mutta samalla tavoin kuin suviseuroissa, niin myös tässä hetkessä ja näissä seuroissa Jeesus on meidän keskellämme. Ja jakaa meille sellaista ruokaa, josta saamme voimaa tälle taivastielle.
Tälläkin hetkellä ihan jokainen teistä saatte uskoa kaikki syntinne anteeksi Jeesuksen nimessä ja sovintoveressä ja olla aivan turvallisella ja siunatulla mielellä. Jos tämän puheen kuulee joku, joka tunnet, että sinä et ole vielä uskomassa, niin tällä hetkellä saat ottaa vastaan tämän saman evankeliumin. Uskoa sen omalle sydämellesi. Jeesuksen nimessä ja veressä on kaikki synnit anteeksi. Kysyn vielä, että saanko minäkin jäädä uskomaan omat syntini anteeksi. Haluan minä jäädä uskomaan yhdessä teidän kanssanne. Jeesuksen nimeen, aamen. Jumala on ottanut kasteen armoliittoon Edith Sofia Lepistön ja Aada Salme Ingrid Lohen. Edwin sytyttää kynttilät ja toinen Aada lukee rukouksen heidän puolestaan. Kynttilän sytytyksen ja rukouksen jälkeen laulamme virren 492. Rakas taivaallinen isämme, kiitämme sinua Edith Sofiasta ja Aada Salme Ingridistä. Kiitos siitä, että olet ottanut heidät kasteen armoliittoon. Ole aina lähellä näitä lapsia ja anna armosi ja rakkautesi heille turvaksi. Pidä heistä huolta koko heidän elämänsä ajan. Anna vanhemmille rakkautta ja viisautta niin, että he osaisivat kasvattaa Edithia ja Aadaa tahtosi mukaan. Anna kummeille sisaruksille ja isovanhemmille voimaa ja taitoa olla Edithin ja Aadan tukena. Siunaa kaikkia Edithin ja Aadan läheisiä ja anna heille anteeksi antavaa ja rohkaisevaa mieltä. Taivaallinen Isä, kiitos, että kuulet rukouksemme. Aamen.
Käymme vielä loppurukoukseen. Rakas Jumala, taivaallinen Isämme, me kiitämme sinua siitä, että lähetit poikasi sovittamaan meidän syntimme. Kiitos ylösnousemuksen ihmeestä. Ole kanssamme kaikista arjen hetkissä. Tuo toivoa, lepoa ja luottamusta elämämme huoliin, kiireeseen, pelkoon ja ahdistukseen. Herra, siunaa meitä ja varjele meitä. Herra, kirkasta kasvosi meille ja ole meille armollinen. Herra, käännä kasvosi meidän puoleemme ja anna meille rauhasi. Isän, Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Laulamme virren 498. Seurapuheen meille piti Jooseppi Lohi. Mukana olivat myös lapset Aada, Amanda, Edvin, Lilja, Vanessa, Ylva, Kaisla, Saima ja Aale. Kiitos taivaan isälle ja kaikille mukana olleille. Haluaisitko sinä olla mukana ensi syksynä järjestettävissä lastenseuroissa? Voit ilmoittautua yhdessä isän tai äidin kanssa eteisessä Hilkalle ja Talvikille, jotka keräävät nimiä ja yhteystietoja. Voit ilmoittautua myös sähköpostilla osoitteessa lastenseurat@hry.fi. Tähän samaan osoitteeseen voit ilmoittaa myös kastetusta lapsesta. Laulamme lastenseurojen lopuksi vielä virret 499 ja 494. Näiden virsien jälkeen yläkerrassa on kahvia tarjolla.